Tehdään jalkapohjan käsittely tuommoisella superpallolla ja aloitetaan semmoisella pistepainalluksella. Tässä näkyy nämä käytettävät pisteet. Ykköspiste löytyy sieltä keskeltä jalkaterää, eli puolet kehon painosta viedään sinne pallon päälle. 3-5 painallusta. Sitten lähdetään käymään nuo varpaiden tyveet läpi. Eli ensimmäisenä tuo iso varpaan tyvi, sieltä 3-5 painallusta. Tosiaan 50% kehon painosta sinne pallon päälle. Ei pyritä aiheuttamaan kipua, ei väännetä hampaat irvessä. Eli tarkoituksena semmonen rentoutus kautta tuo jalkapohjan proprioseptiikan herättely siellä. Sieltä vielä pikkuvarpaan puolelta painetaan 3-5 kertaa. Sitten viedään pallo tuonne sisäsyrjälle. Sieltä puolet kehon painosta pallon päälle ja 3-5 painallusta. Sitten tuonne ulkosyrjälle vielä painallukset sieltä. Sitten viedään pallo tuonne kantapään etuosaan, sinne vitospisteeseen ja sieltä vielä painallukset. Sitten tehdään tuommoinen liuutus kautta kitkahieronta tuonne kantapäälle, eli sieltä vitospisteestä päkiä maassa lähdetään liikuttaan kantapäätä sitä pallon yli puolelta toiselle. Käsitellään se kantapää. Sitten lähdetään jokaisen varpaan säde käymään läpi, eli sieltä varpaan tyvestä kohti sitä vitospistettä. Polvi kevyesti koukussa, viedään painoa sinne etujalalle, liuutetaan palloa kohti kantapäätä. Ja tässäkin tosiaan puolet kehon painosta on siellä pallon päällä. Sitten tämmönen huuhtelu kautta loppusilaus. Nopeampaa liikettä lähdetään tekemään sieltä varpaiden tyvestä kantapäätä kohti. Tuommoista edestakaisin liikettä oikein nopeeta, sivuttain liikettä oikein nopeeta. Ja sen kantapään seudun voi vielä käsitellä sieltä edestakaisin liikkeellä. Eli 1-2 kertaa viikossa, ottakaahan kokeiluun.